olemme menossa ilmeisesti kotiin. Kotiin. Koti är du utvisa. Kano. Nyt ollaan täällä Ähtärin Apsilla. Olemme tankkaamassa autoa. Olemme matkalla Tuurin kyläkauppaa tsiikailemaan. No niin, ja tästä karttaa taas tutkailla, että mihin helkattiin sitä ihminen joutuu. Kyyjärvi on tuolla. Eli ollaan nyt tuossa Ei vittu, tämähän näyttää ihan höpöjä. Tuolla. Oho, siellä on Saarijärvi. Tuolla. Miksi mä? Petäjävesi. Okei. Pannaanpa kiinni. Ettäpä tiiä missä ollaan. Ettäpä tiiä. Täällä on tämmöstä. Tiimari. Älä ajaa päälle. Meinaa se ajaa tuo. Aja. Kuvataanpa tätä täällä. Näin. Tuollakin on. Vaatteita, kenkiä. En minä oikeastaan tarvi mitään. Etkö? En. Minä vaan katon täältä ja kuvaan tätä. Et halua katsoa poistoteltaasta mitään vaatetta tai kenkiä. Missä Aaro oot? Mitä? Missä si oot? Mitä nää hae? Täällä on näitä. Niin. Tässäkin on puolijulkis. Jos sinä haluaisit kurkkupastille. Niin. Tuolla on kato kans pelejä, mutta ei mua enää kiinnosta. Katsotaan. Nyt ollaan täällä ilmeisesti Vesan omistamaa talo. Keskisen. Oha se hieno pojat. Silloin nyt niin tuota. Niin. Otissin joskus tuosta lähtenyt se kaupparakennus. Niin tuosta pienestä. Niin. Mm. Vastaavia nuo enkelit ja hevoset. Oma huvipuisto tuolla. Näkyy täällä kaunista taivasta. Kohta kotoa. Hetkinen, pitääkö se niinku tuonne lähteä? Ryti. Eikö siinä? Siinä. Mahtavaa tuo taivas täällä. Hirvika. Ja ollakin kohta kotona. Se 2400. Katon tuolla, että näkyykö henkiä. Otuuden henki, johda sinä meitä. Muutamakin katon sun.
Kaunis kuutamo se on tuolla. Se on kokonaan pilve. Hienosti. Kohta kotona. Kotona. Vihdoinkin kotona. Kello on 3. Oi vittu. Sä on nuo auaimet. No sulla on avaimet. Niin, tervetuloa. Yhtenä. Nyt ei oikein järkevässä teitä. Mikä myydään? No mie myyn kans teille kohta. Vittuako ne tänne tuo myytäväksi? Tuo paviljaa. Täällä on ainakin hyvä tuo. No eihän täällä nyt pahaa ole. On. Ei täällä.